sen. Sohde. Radio on yksi ohjaaja viittä asukasta. Joo. Niin, nyt mä tautun keitän kahvia, koska ihan kotta on päivällinen ruoka-aika. Sitten jo. Sen riittää. En tiedä mitä mä teen. Jaha, joo. Mä haluaisin jakaa kaikille joitakin default-frasia iltavuorossa. Mutta joo, sama mä sanoin, että olen en master. Ensimmäinen, jos se on ruoka-aika, esimerkiksi päivällinen ruoka-aika, mä yleensä sanoin kaikille,